Morjesta vaan sinne kaikille katsomoon taas ja tervetuloa videosäkki ohjelmaan. Tällä kertaahan ohjelma ei ole oikeastaan videosäkki, vaan se on videohylly. Kyllä, tää on jatkoosa sille mun videohylly esittely te muistatte sen jakson, kun mä tuossa tota, kävin läpi tota Itä-Siive VHS-puolta ja siellähän oli jos jonkin sortista video sitten videonauhalla. Ja mä lupasin, että mä teen jatko-osa jakson sille, missä mä käyn noita niin dvd DVD:itä ja Blu-rayta läpi, mikä on sitten täällä Itäpuolella ja tuossa mun takana kyllä. Mutta sit mä ajattelin, että ei saakin niin näitä niin pirusti, niin ehkä mä käy nyt vaan niin kuin aluksi nämä blu rayt läpi ja sitten kotimaiset dvd ja ulkomaiset dvd käyn sitten tuota, myöhemmin läpi. Joo, <coughs> joo, tota niin. Eli tässä jaksossa käydään nyt siis ulkomaiset ja kotimaiset blu rayt läpi. Mä en edes tiedä, riittääkö tähän yksi jakso, mutta yritetään jo. Mulla on nyt tässä olutta, mä oon tässä salin raik raikkaana, tulin tuota salilta ja tuota, huomasin, että eihän mulla ollut prodejuomaa täällä jääkaapissa, vaikka niin mä luulin, joten mä otin The Next Best Thing, eli Sandels-olutta ja sitä mä tässä on juonut palautusjuomaksi, eihän sitä kukaan minkään muun takia juo. Ja tänään, kun tämä tulee ulos, on Cinemadromen päivä. Ja ainakin ollaan, mä ja Rauli ollaan siellä katsomassa filmiä. Mä en sitä tiedä, tuliko Karo mukaan, mutta toivottavasti kaikki sieltä kotikatsomasta mahdollisimman moni on pääsemässä mukaan. Ja tulkaapa vetää hihasta, koska mä oon siellä kameran kanssa. Että jos haluatte kommentoida jotain ja päästä, päästä, vähän ohjelmaan, niin multa saa kyllä tulla kysymään sitten. Ja, tai muuten vaan, jos ei halua ohjelmaan tulla, niin muuten vaan heittää jotain läppää. Joo. Tota, niin, ei mulla muuta, siis kaik, se sitten tarvii varmaan alkaa vähän tuota noin, ei niin. menein katsomaan vähän, mitä sieltä hyllystä löytyy, juhu. Mm. Mm. Alright, siinä on mun kämpän itäsiipi ja kuten näette, siinä on DVDitä, tossa oli DVDitä, tuolla on VHS, täällä on vitu VHS -tä. täynnä, ei me sinne mennä. Seuraavassa jaksossa sitten voidaan nähdä. Ja, ja, sitten täällä on VHS lisää kyllä. Eli, mutta niin kuin seuraavassa jaksossa katsotaan nämä vielä loppuun, nämä VHS. Mutta tässä jaksossa katsotaan Blu-ray-levyjä. Mä ajattelin, että aloitetaan täältä ihan laitimaisesta nurkasta. Eli nämä on siis mulla tota noin niin julkaisia järjestyksessä. Eli huomaatte, tässä on niinku... Hetkinen, 20th Century Fox. Täällä on heti virheitä. Yksin kotona kuuluu 20th Century Fox hyllyyn, eikä sitten täällä. Mutta tässä on universaalia. Siinä on Basic Instinct Studio Kanal julkaisuna siinä. Ja tässä oli universaali julkaama, julkaisema, tämä Argento-boksi. Tää oli mun mielestä Kyllä kai joo, ainakin universal -logo siellä näkyy. Mitä siellä sitten perällä näkyy? Animal House, eli Natiolan lampuunsa, John Landis leffa, Gladiator Steelbookki. Katsotaan taas vähän Gladiator Muistaakseni tämä oli ensimmäisiä blu rayita mitä mä ostin. Ja se oli tuota Englannista, kun mä tuli. Ei vittu, mä sekoitan sen Braveheartiin, mikä tulee myöhemmin. Se oli ensimmäisi. Ja sitten, ui ui, vitu hyvä leffa. Ootte sitä nähnyt? Vince Vaughn, Brawling Cell Block 99. Mä en oo vielä nähnyt sitä tämän ohjaajan uutta leffaa. mikä tämä ohjaaja oli? En mä muista sen nime. Mutta siis sitä Dracket Across the Concrete, missä näyttelee myös tää Vince Won. Ei ole mikään mun suosikkinäyttelijöitä, mutta Anyways, tossa leffassa on vitun kova. Tää oli hauska uusi leffa, tää Upgrade. Että niinku, jos siellä kotikatsomassa teette nyt jotain listaa näistä, niin tää on semmonen, mitä mä suosittelen. Hauska pienen budjetin action-filmi, kyllä. Sitten meillä on Van Damme. Ui, ui, Van vittu, vittu, Van Damme. Nosta sitä tossua, perhana sentä. Sudden Death, eli Skandilevy. Sudden detistä. Mä en tiedä, tästä ei taida olla suomikansilla tätä, että onko tämä Skandi ainoa julkaisu? Mun tietääkö kyllä. Ja sama pätee Silent Running. Mun mielestä tää on aika uusi julkaisu tää, tää tota science fiction klassikko ja se on minä vaan. Sitten oli Lucy, aika äh, äh, uudempaa höttöä. Mä tykkäsin jostain syystä elokuvissa, ja sitten mä katsoin sen uudestaan blu rayta En mä nyt niin tykännyt, mutta näköjään hyllyys on jään. Ja oi, oi, ui, Nikolas Mandy. Tänäänhän Cinema Drossa nähdään cinema, ei kun toi Nikolas Cagein toi se Color of Space. Sitten meillä on tämmönen comic book cover Spottingista. Mä en oikein ole kauhean fani näille comic book covereihin, että what's the point, niinku... No joo, mutta kuitenkin Treyspottin on hu huippuleffa. Sitten mulla on tää Backdrafti, skandinaavinen levy, eli tuli myrsky. Tässä on kyllä edelleenkin vielä ehkä parhaimmat tulipalokohtaukset, mitä on konsanaan kuvattu. Ja sitten on Last House on the Left. Mä tuossa The Last House on the Left spesiaalissa puhuin tästä rimeikistäkin, kyllä. Ja sitten meillä on vähän ehkä arvokkaampi levy, Terminator 2 tuomion päivä, Skandinaavinen levy, kyllä. Ei taida olla sellainen ei ole. Mutta niin kun sa täytyy sanoa, että aika, aika heikko julkaisu toi Terminator 2. Että mä en, ikinä tämä kuvanlaatu tässä leffassa ei ole ikinä, niin kun sillä on ollut kauhean tyydyttävä. että Mä todella toivon, että niin kun jossain vaiheessa saatais kunnon 4K remasteri tuosta Terminator. Kun se todellakin ansaitsee se. Sitten mulla on Skandilevy The Fogista. Tosi bare versio, mutta tää on näitä ensimmäisiä Blu-rayta, mitä on, on tota, eikö siis mä tarkoitan sitä suomalaisen, missä lukee toi Usva, mutta sitä mulla ei ole, mulla on vaan tää skandi. No, sama, sama levyhän siinä on. Jos, mä, jos siellä joku ihmettelee kotikatsomassa, mikä on niinku skandinaavinen ja suomalainen julkaisu, niin Käytännössä se on yleensä sama levy, on, on skandinaavisessa ja suomalaisessa julkaisussa, eli siinä on skandinaavisia kielellä ja muilla kielellä on tekstit. Mutta siis se kansipaperi, mikä monille kerääjille on se, se, juttu, niin jos sen saa suomeksi, jos sitä vaan on suomeksi, niin yleensä se ainakin kotimaisilla keräillä nostaa arvoa. En tiedä muista maista sitten, mutta näin Suomessa ainakin. Hicklanderi, perkele, Hicklanderi on huippuleffa, perkele. Skandilevy jälleen, onko siitä kotimaisella kansalla, en mä tiedä. Joekit, oo oh, joo. Jälleen kerran Skandinaavia. Ja sitten tässä oli samaa tätä Western-sarjaa, Clint Eastwood, tuuma, Mules for Sister Sara, joo. Ja sitten oli Carpenterin alkuperäinen, ei ku hetkinen, tässä on remake, tää on, joo, no. Tietysti voitte katsoa hikiset leffanörtit arvostelut, mitä me ollaan mieltä Thingistä, mutta tää on This is the Thing, niin kuin se Carpenterin alkuperäinen versio. Joo, ja tässäkin on vaan niin kuin, tie, skandinaaviset kannat, tai englanniksi on toi teksti, mutta kaikki muu on pohjoismaisella kielellä sitten. Joo, World's hei, otetaan tota, niin, no, tästä muuten niin, Edgar Wrightin tää Cornetto-trilogia on siinä kokonaisuudessaan suomalaisin levyin kyllä. Tai skandinaavisin, mutta en oo ihan varma näistä, näistä, sitten semmoista täysin kotimaista julkaisua näistä. Mutta joo, vai epätasapainoinen trilogia, mutta kaikki on kyllä ihan viihdyttäviä filmejä. Ei sinä, ei sinä mitään. Ja sitten on Vitu Van Damme, Hard Target, vittu, Se on mun mielestä Jampen yksi kovimpia leffoja. Ihan sika hyvä, ihan saatanan kova. Ja kuten huomaatte, se on UK-levy, on sitten Universal hyllyssä. Ja sitten heti toinen todella kova toiminta elokuva Schwarzeneggeri, Total Recall. Ai, jo, ai, jo. ai, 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 kun on hyvä. Sitten mulla on jenkkiläinen Blu-ray, Firestarter, muistaakseni tai tietääkseni tätä ei ole Suomessa julkaistu ollenkaan, eli Drew Barrymore ja tota, Mark L. Lesterin elokuvassa, joka perustuu Steven Kingin kirjaan. Joo, se on semmoinen Firestarter, Halloween 2, tota, joo, jenkkilevy. Äh, aluekoodit on, kuten myös Firestarteri, muistaakseni. Ja tässä oli hauskana bonuksena, tässä on, tässä on toi Terror in the Isles. Se, se, dokumentti kauhuelokuvista. Että, ja se, se, kannattaa katsoa. Mikä, se on julkaistu Nordic Videon toimesta, kauhua katsomassa toimesta Suomessa. Sitten meillä on Studio Blu-ray, skandinaavinen Blu-ray, Convoy, eh, ja Digitally Restored, eli Sam Pekin pahin huippufilmi! No ei se nyt kauhean hyvä ole, mutta anyways, tota, Sam Pekin pahin viimeinen filmi ja pääosissa on Chris Christopherson. Ja Al Pacino Carlitos vei, sehän on kovaa tavaraa, mutta ei läheskään niin kovaa tavaraa kuin Scarface Arpinaama. Ja sitten meillä on Cliffhangeria, Cliffhangeria, joo, Svar kuin Stallone, Cape Fear, Scorsese leffa, en ole muuten aikoihin kattonut tätä, muistaakseni ihan hyvä. Wolf of Wall Street, tää on yksi mun uusista näistä elokuvista, yksi suosikkileffoista. tämä Tää on kyllä mun mielestä saakeli hyvä. Jos te ette ole nähnyt, niin vittu kattokaa ihmeessä Wolf of Wall Street, koska niinku, huolimatta siitä, että se ei välttämättä ehkä kiinnostaisi tämmönen finanssihomma, niin tää on uskomattoman hauska ja viihdyttävä leffa. Ilman muuta katselu, jos ei ole nähnyt. Sitten Repo -Man. Tässä on toi Jude Law ja Forrest Whitaker. Ne tota, keräilee ihmisten elimiä. Ja, tota, koska ne, ne joilla ei ole varaa maksaa velkoja, niin velat maksetaan sitten irtojäsen. Joo. Siinä on Rambo Trilogia. Mä oon sen ehkä ennenkin esitellyt, mutta niinku siinä hyvä. Nää pitäisi ehkä päivittää neljä sitten nämä, nämä, kyllä. Ja sitten tässä on, alkaa olemaan suomalaista. Nyt on kunniattomat paskia. Mä tiedän, että tää on Nordic-versiona julkaistu ja tää suomalaisilla kansilla on varmasti harvinaisempi. Minä vuonna tää leffa tuli? 2009. Eli nämä on aika alkupäästä. Nää, tota. Ja Birds oli. Tää oli skandinaavinen Hitchcock-klassikkofilmi. Ja sitten taisi olla tota, se Flash Gordoni oli siinä ja High Plains Drifteri, mikä oli Clint Eastwoodin länkkäri. Oikein hyvä filmi. Ja Flash Gordon. Flash! Whoa. Joo, mä vahingossa ostin kotimaisen DVD, kun mä en edes muistanut, että mulla oli tää jenkkiläinen Blu-ray, mutta aivan hieno. Upea leffa, kyllä. Hauska leffa. Sitten on Stallone. Ei kun vittu, Universal Soldier, mitä he. Siis tää mun piti ottaa. Stallone, lock up. Kyllä. Siinä on. Tässäkin alkaa olemaan kohtalaisen no, ihan ehkä harvinainen elokuva, mutta mun tietääkseni se julkaistaan nyt uudestaan kai. En mä tiedä miksi, mutta jostain syystä mä niin muistan. Ja Universal Soldier, tää on kyllä niin sikatiukka, sikatiukka Van Damme Dolph Lundgren kyllä. Sitten tässä oli, joo, vähän harvinaisempaa. Gene Hackman, Francis Ford Coppola filmissä The Conversation. En ole aikoihin nähnyt, pitäisi kyllä katsoa uudestaan. Sitten tässä oli Raw Deal, Red Heat oli, oli siinä Belushin kanssa. Nää on ihan hyvällä kuvalla, mutta aika Bearbones julkaisuja. Sitten tässä oli ollut pahvikoverisena, oli toi The Doors. 20th Anniversary Special Edition, joo. En oo sitäkään kattonut miljoona vuotta. Spinal Tap. Tää on, tota, ei ole varmaan kauheen yleinen levy tää Spinal Tap. Mä taisin viimeksikin tästä puhua, mutta hieno, hauska leffa rock-maailmasta kyllä. Että jos ei se ole nähty, niin pistäkää ihminen katsolu, Mä en tiedä, mitä tää tekee. Oblivion. Ihan, ihan katsottava science fiction filmi, mutta en mä tiedä, miksi se on mun hyllyssä. Ehkä se pitäisi hankkia tuo ero. Ja vittu, yksi mun suosikkileffoista, Big Lebowski, helvetin hauska, saakeli hyvä. Tää kannattaa katsoa. Ja varsinkin Catch match, jos et saa Sä et ole vieläkään katsonut tätä senkin sika. Nyt pistät heti katseluun kyllä tämä. Ted, tästä mä tykkäsin ainakin elokuvissa. Mä en nyt tiedä, uusilla katseluilla ei ollut ehkä ihan niin, niin hauskaa enää, mutta anyway. Ja sitten on Terry Gilliamin Twelve Monkeys. Sehän on klassikko kamaa. Ehdottomasti klassikko, klassikko kamaa. Monty Pythonin The Meaning of Life. Just hetki sitten katselin tämän ja onhan tää hyvä, hyvä filmi. Joskin aika epätasainen, mutta hyvä filmi siitä huolimatta kyllä. Sitten on klassikko Creature from the Black Lagoon. Ja hei, tämä oli, tää oli tota 3D-versio. Joo, oliko tässä 3D? Miten mä muistelin, että tässä oli... Bonus feather, the 3D Blu-ray-versio, of the film. Ja, täytyy sanoa, että mä kattelin sen 3D-nä niin tuolta yläkerran telkkarista. Ja se oli kyllä, siis on tosi hyvä 3D-filmi kyllä. Ei siinä mitään. Hard Way. Tää on hauska komedia, se on James Wood ja Michael J. Fox on tässä, tässä tota, no niin, vähän heittämässä läpyskään. Ja tossa oli se Basic Instinct, missä mä puhuinkin tossa. Huh, siinä oli heti siinä oli heti tuli painava asia sitä ekasta hyllystä. Mennään heti tälle puolelle sitten, niin saadaan vähän vaihtelua. Eli täällä on ulkomaisia, on tässä hyllyssä. Vinegar syndrome on yksi mun suosikkijulkaisijoista ulkomailla. Ja sitten totta, tässä on toinen mun suosikkijulkaisija ulkomailla, eli Kino Lorber. Ja sitten on kolmas suosikki, öö eli Code Red. Nämä on kaikki sulassa sovussa siinä. Katsotaan tässä. Ehkä mun pitää vähän nopeuttaa tätä, koska jos mä jokaista katselen, niin kun puhun jonkun verran, niin tässä ollaan vielä ensi vuonnakin. No ei se mitään. Ei sitä YouTubesta äkkiä tilalopia, että eihän mun, mähän voin tehdä useamman videon sitten Blu-raystakin, jo. No niin, anyways, anyways, Dolomite, Rudy Raymore, no niin, se on. Mä teen tästä tonne Mä pistän linkin tuohon, niin jos te et ole kattonut mun videotalk-arvostelua Dolemaitista ja sitten tästä, tästä tota Eddie Murphy-filmistä, tästä Dolemite is my name, niin, niin, tota, no, niin kannattaa ehtoa se katto. Ja tässä oli heti Dolemaidin jatko jatkoosa. Lähes yhtä hyvä, The Human Tornado. Tietysti se on makuasia. Mä ymmärrän täysin, jos joku tykkää tästä enemmän kuin Dolemaitista, mutta makuasia. Sitten mulla on pari muutakin Rudy Ray filmiä, eli Siinä on D The Disco Godfather. Ja sitten Beatty Wheatstraw, The Devil's Son-in-Law. Hienoja filmejä. Kattokaa, kuinka hieno kansi. tästä mä tykkään. Näissä vinegar syndromeissa on tosi, tosi niinku tämmönen niinku huoleli, huoliteltu tämä kansin ulkoasu ja tyylikäs. Ja, ja nämä on siis kaikin puolin tosi, tosi hyviä julkaisuja. Tässä, nää, tässä on DVD ja tota, DVD ja Blu-ray on sitten näissä, kuten kaikissa muissakin kyllä. Sitten tässä oli Black Exploitation ja lisä. The Candy Tangerine Man. Öö, mä oon kattonut tämän, mä en yhtäkkiä muista mitä tuossa tapahtui, mutta kuten kuvasta voi nähdä, siinä on musta parittaja ja valkoisia houta, että varmasti on kovaa meininkiä. Ja sitten tässähän on kalkkuna filmin klassikko The Demonoid, tai pelkkä Demonoid. Missä mulla on? Demonoid löytyy täältä, vittu. Se löytyy, malauta lautan VHS-näkin siitä, Demonoid, perkele. Ja tää VHS muuten on leikattu muutamasta kohtaa, se kun kät, käsiä leikataan irti, niin se huomaa heti alusta. Mutta tämä tietysti Vinegar Syndromen DVD Blu-ray on on sitten tota, paitsi aluekooditon, mutta myös leikkaamaton versio. Joo, Demonoid se on. Se on sika, sikatiukkaa tavara. Sitten, oi oi, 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 vittu, Raw Force. Tää on, tässä on kyllä niinku, tässä on kyllä niinku asennetta enemmän kuin laki Tätä, Tää näytettiin muuten tuolla Cinema Dromessakin, tää Raw Force, tota, mä en nyt muista mikä vuosi se oli, pari vuotta sitten, ja se sai kyllä, tai ainakin minä nautin katsomassa, jos ei kukaan muu, niin tota, nautin tästä filmistä. Ja sitten hei, meillä tää on uusi tulokas, Night Beast. Ehdottomasti hauska, pienen putjetin kalkkunan klassikko. Mun piti Simolta hommata, ostaa, vaihtaa johonkin se tota, se sen pahvikoppa, koska mä tykkään, että nämä vinegarit olisi tämmöisessä pahvi, pahvikuorissa kyllä, koska mä on vinegar fani ja se on mun mielestä hienompi, hienompi tämä tämmönen pahvikotolo. Ja tässähän päästään heti Graydon Clarkin filmiin The Uninvited, eli Tää on tämmönen, missä kissa, <laughs> joo, mä selitän, mä hakeen sen VHSn tosta. Kutsumattomat, no niin, siinä on, kato, kutsumattomat. Oi, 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 Tämä itse asiassa tuli vähän yllätyksenä, että tämä on Suomessakin julkaistu, tämä kutsumatto, mutta onneksi oli. Ja ilmeisesti tämä on ollut jopa elokuvissa tämä. Että et kyllä, 80-luku oli uskomatonta aikaa, kyllä. Uh, Night Train to Terror, eli tämä on tämmönen kauhuantologia tämä. Muistaakseni oli oikein hauska ja aika harvinainen Blu-ray taitaa nykyään olla tämä Night Train to Terror. Tässä on kolme eri tarinaa. Hauska splatteri-filmi. Ja sitten on Joe Spinelli. Harmi, kun mulla sitä pahvisliiviä tähän, kun siinä on se hienosti niin kuin toi, niin kuin rusetti toi puukko, mutta, tai se semmoinen niin hautaarkun muotoinen, mutta sitä ei ole. Mutta Joe Spinellin kadonnut filmi, minkä joku kaivo sitten jostain esille kaikkien kiusaksi. Sitten tää oli hauska science fiction double feature, tää Mutant War, Battle of the Lost Planet. Ai ai, tässä oli kaksi tämmöistä tosi tiukkaa kasimilliselle filmille kuvattua. Niin kuin, siis sille, niin kuin hyvä esimerkki leffasta, missä niin kuin, tekijöillä on ollut kyllä, niin kuin, on ollut paljon rakkautta tätä omaa filmiään kohtaan kyllä, että suosittelen katsomaan ton. Ja Psycho Cop, mä taisin jossain unboxata tämänkin kyllä, ja, ja siinä samassa kyllä taisin näyttää tätä Spookies, ja Tämä tää oli muuten piru hyvä julkaisu. Ehdottomasti, jos vaan Spookies kiinnostaa, niin tilaa Ilman muuta Spookies, koska niinku sitä ilman ei voi elää. Ja sitten mulle Vagabond Super Action, Who Killed Captain Alex? Ja sitten uh, Bad Black, elikkä tota, ukandalaisia toiminta-elokuvia <laughs> kuvattu videolle. Kyllä, kuulit oikein ukandalaisia, slummissa kuvattuja toimintaelokuvia. Ja nämä on vielä sillä hauskoja, että siinä on se video joker, mikä niinku selostaa, että mitä tässä elokuva, elokuvassa tapahtuu. Se selostaa, että esimerkiksi se, this, this woman is very angry now. He is, he is very angry because she is being betrayed by her, her husband. And now she is going to revenge him. Että niinku, siis, se on niinku jotain semmoista, mitä ei edes voi, voi niinku käsittää. To all good night, David Hess. Kaikki tietää David Hessin, eli se pahistosta Last House. Last House, uh, last house on the leftistä, ja myös pahis, pahistosta... I House on the Edge of the Parkista. Niistä se on parhaiten tunnettu. Mutta siinä on David Hessin ohjaama Slasher-elokuva. Ei nyt mikään maailman erikoisi, mutta siinä se on. Ja nythän me siirryttiin jo näihin tota, Kino Lorbereihin. Ja tässä on Jennifer. En muista sitä mitään. Mulla on muuten on Jennifer. Tässä on varmaan Magnum-videonakin. Jennifer, missä sä oot? Come out, come out, wherever you are. Nyt menee vähän vähän VHS puolet tää homma uhkaavasti. Jennifer! Come out and play! Jennifer! Come out and play! En mä löydän nyt Jenniferia, mutta uskokaa, siellä se on. Katsotaan nyt vielä tää. Ei ollut Jennifer. No, kuitenkin. Jennifer! Siinä se on Blu-rayna ja Magnum Video on julkaissut se VHS. Mario Bava, Planet of the Vampires. No siinähän on kyllä niin kuin uskomaton science fiction elokuva 60-luvulta. Mario Bava on tunnettu näistä semmoisista hienoista kuvasommitelmista ja värimaailmoista. Ja muistaakseni Planet of the Vampires on miehen parhaimpia filmejä. Tosi sääli, että tota, sitä ei ole julkaistu Suomessa. No tietysti, mä oon science fiction ystävä, niin totta kai se on mulle niin kuin parhaimpia filmejä, mutta on kuitenkin ymmärrätte mitä tarkoitan. Joo. Ui, ui. Sitten alkaa tää, tota, ei alkaa vielä. The Aspyx on tätä Redemption-sarjaa. Tää oli brittiläistä horroria, samoin kuin tää. Se oli toi Peter Walker, Peter valkeri leffa Sitten meillä on Pentagram First Power, Lou Diamond Phillips. Mutta nyt alkaa tää Studio Kino Lorper Studio Classics sarja. Eli sen erottaa, että kaikissa on tää KL Studio Classics. Ja mä tykkään näistä, että ne on kaikki nämä kyljet on samalla fontilla, samalla selkeällä fontilla. Ja näissä on samanlainen selkeä logo. Ainoa mitä mä vielä kaipaisin, että siinä on, no on siellä pieni sarjanumero, mutta vähän jotain selkeämpää, tiedätkö niinku tässä, tässä on hyvä. Tämmönen sarjanumero olisi kiva, mutta ei kaikkea voi saada. Dinosaurus, Tää oli sika hyvä, mä kattelin tän vähän aika sitten. Joo, eli siis jos haluaa 50-luvun kalkkunaleffaa, niin älä, älä, katso pidemmälle, siinä sitä on. Ja sitten Magnetic Monster. Ai vitsi, mun piti tilata tää. En mä muista, että mulla on tää. No, onneksi en tilannut. Mutta Magnetic Monster, niin siinähän olisi sitten. Mä kattelin, se oli hauska, hauska 50-luvun actioni. Ei actioni, kuin science fictioni. Sitten tässä oli brittiläistä horroria taas. Burnt Offerings, eli eh, toi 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 Oliver Reed näyttelee siinä. Ja no vähän hidastempunen meikäläisen maku, mutta hunos. Mutta tämä ei ole hidastempunen meikäläisenkään makuun. Tämä on Stryker, Kirjo H. Santiago Vilmi ja hyvä julkaisu ja leikkaamaton julkaisu. Ja muuten itse asiassa Stryker on täällä VHS. Ja tämäkin, tämä Torn -Emin julkaisu on yllättäen myös leikkaamaton versio. Että vaikka tässä on vähän raakoja kohtauksia, mutta niin jostain syystä sitten tornemi Emi, ei, vaikka ne usein heiloni, niin ne ei ole heilunut tässä kohtaa, mikä on hämmentävä. Mutta siinä on Striker. Striker, Striker, Striker tulee mieleen tuosta Airplaneista. Se, se, huono puoli näissä on näissä, tota, näissä kinolorbereissa, että siis nämä on kaikki aluekoodi A lukittuja, että ne on parasta hommata koodivapaa soiti, jos nimittäin meinaatte nauttia näistä. Jälleen kerran brit, brittiläistä horroria, Vincent Price, Peter Cushing, Robert Guarry elokuvassa Madhouse. No, mä en oo brittiläisen horrorin ylin ystävä, niin en jäävi sanoa. Ja sitten Jongary, Monster from the Deep. Ui, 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 vittu, ui saatanan perkele. Tää oli tosta, tää oli tossa noin niin, niin... Tää on pohjois monsterifilmi, jos mä nyt en ihan väärin muista. Ja se on niinku tällä länsimaalaistettu sitten. Ei vittu, muistanko mä varmasti oikein, en tiedä. Mutta hei, joo, tässä oli, nyt päästään tähän 3D-osastoon. Eli in 3D, gok! Tää oli tämmönen hauska 50-luvun science fiction filmi, ja se on hienosti tehty nämä 3D-efektit kyllä siinä. Ja ihan oikeasti mun piti, mun piti ostaa tuota, tuota Saksasta aluekoodivapaa 3 d blu ray soitin jotta mä pystyin, tota, nauttimaan Gogista ja muista näistä 3D-filmeistä, mitä Kino Lorber on jonkun verran julkaissut. Ei! 3D Ape. Mä lauta, tää on kova. Tää oli niinku se oikeastaan se leffa, minkä takia mä hommasin 3D Blu-ray soittimen, koska mä halusin nähdä Ape in 3D. Eli mikä on Ape 3D? Tää on Dick Randallin tuottama tämmönen niinku käsittämätön paskapökälä 70-luvun lopusta, mikä siis kopioi King Kongia. Ja tota tää on kuvattu Koreassa, vai jossain, jossain Aasiassa, Taimaassa toi jotain ja tässä on länsimaisia näytteitä. Tämä, tämä on uskomaton kalkkuna, mutta siis yllättävän hyvältä ne 3D-tehosteet näytti siinä sitten kuitenkin, että, että en mä tiedä. Mutta onhan se huono leffa, siis helvetin huono. Ja mä oon kattonut sen jo kolme kertaa, että se kertoo jotain elokuvan huonoudesta. Steel Justice, oi oi, tässä on vaikuttava kansi. Tässä on toi Martin Kove karatekidistä näyttelee Steel Justiceia. Ihan ok, kasarifilmi, aika kesy näin nykystandardei, mutta mä uskoisin, että tää on, tää on tota Suomessa kielletty, koska siis se on Junomedian tarkastama, ja se meni kokonaan kieltoon, ja tästä on Junomedian kansi ilmeisesti, mutta ilmeisesti ne ei tuonut sitä koskaan videomarkkinoille, että se jäi sitten Suomessa su julkaisematta. Mä en veikkaa, että Junomedian paskahousut, ne varmaan leikannut senkin, mutta who knows. Cotton comes to Harlem, eli Blacksploitaatio Vilmi. Blacksploitaatio eli mustan, mustan, väestön toiminta elokuvaa parhaimmillaan. Eli tässä oli tätä kotton tarkoittaa siis, niin oliko se nyt kokainia, mitä tuossa puuvillassa kuljetetaan jotain semmoista, ja sitten aletaan ammuskele. Sitten on Burt Reynolds, Malone. Joo, Malone. Eli Burt Reynolds menee pikkukaupunkiin ja se on semmonen CIA-äijä ja sitten sen perässä on mafiossoja tai jotain semmoisia ja ne alkaa ammuskeleen. Ihan ok, 80-luvun toimintafilmi. Ja ui, ui ui vittu, mä oon näyttänyt tätä aikaisemmin, mutta ei tätä nyt liikaa voi näyttää. Michael Dudikoffi ja Sam Firstenberg elokuva. Kannan tuotantoa, Avenging Force, siinä on hieno julkaisu Kino Lorperilta. Hyvi, hyviä ekstroja, vähän mutta hyviä ekstroja, ja tota, no, niin screen leikkaamaton versio. Ja tietysti tässä on taas hyvä näyttää tämä teloittaja, suomalainen kasetti, mistä mä oon tosi, tosi iloinen, että vihdoinkin löysin sen sitten. Tässä on sama hieno kansi kuin tuossa blu rayssa mutta onhan tää nyt hienompi tää kansi, tää vhs sen kansi sitten. Uh, joo, mennään eteenpäin, Soldier, no varmaan näittekin tässä Ken Wallin filmi, siinä oli VHS tässä, mutta Ken Wall elokuvassa Soldier Michael, ei ja James Clickenhausin leffa

tämä on, nyt kannattaa pistää kans niinku katselulistalle, jos semmoista teette tätä videota katsellessa. Huomasin viime livessä, että siellä parikin tyyppiä sanoi, että pistän listalle, että olisi hieno ajatella, että, niinku, että mä voin toimia jolla jonkin sorttisen inspiraationa, tiedätkö, ihmisten ne, sille, että miten ne haluaa katsella, mutta tässä on ehdottomasti leffa, mikä kannattaa katsella, varsinkin jos vähäkään niin Blacksploitaatio kiinnostaa, eli Isaac Hayes elokuvassa Chuck Turner. Tämä on mun mielestä ellei paras Blacksploitaatio-filmi, mutta jos niin, ainakin yksi parhaista kyllä, että Jabhet Kotto esittää tässä pahista, ja sitten Isaac Turner on kyllä vitun kova jätkä. Mun mielestä paljon kovempi jätkä kuin toi, tota, toi, toi Richard Roundtree säftinä ja Isaac Hayes hän on se jo tyyppi, mikä on laulanut säftiin tunnusbiisi ja se teki tähän biisiin musiikki sillä ehdolta hän saa esittää pääosaa ja se oli kyllä ehdottoman ehdottoma hyvä valinta kyllä. Miksei hän toi Isaac Hayes oo näytely, miksei se tullut isompaakin Blacksploitaatio tähteen, en tiedä sitten siitä. Hei White Lightning, niin sen mä kävin jo. Mutta sitten, oi jui ui, vittu, tässä on oikeasti, tässä on sikakova leffa. The Day After. Ja kuinka hieno kansi, eli siis tää on tää NBC TV-elokuva, vuodelta 1984, kö se oli, eli tää ydinsotafilmi, ja tässähän mulla on Seuraava päivä löytyy tässä, eli nää on sama elokuva. Eli Nikolas, Nikolas Mayerin ohjaama, eli hän tunnetaan paremmin Star Trek 2 Wrath of Khanin ohjaajana, mutta tää, tää herätti tosi paljon kohua aikanaan tää, Tää tota, kun, kun tota, mikä toi oli viimeinen päivä, tai seuraava päivä elokuva, kun se tuli, että niin tässä niin kerrotaan draaman keinoin sitten, mitä käy, kun tuota noin, niin alkaa ydinsota, ja se ei ole mukavaa nähtävää se tulee mulla seuraavassa jaksossa sitten tulee Triads, mikä on vielä pahempi, siis tää brittiläinen versio tästä ydinsotafilmistä. Se on mun yksi suosikkifilmejä kautta aika. Ja, mutta siis tää on Day After on kanssa kyllä sika hyvä. Ja sitten, ui tässä on niin perkele, kyllä on kovaa, on, vittu. Suu täytyy kyllä onnitella. On, oh, vittu, mä oon niin leuhka jätkä, mä onnittelen niin Ville, sulla on hyviä leffoja. Aite the jury, siinä se on. Elikkä minä olen tuomari, löytyy vhs -lä. jostain siitä se löytyy. Heti Dirtty Harrin vieressä, jee, vittu, katso, Crowd goes wild, minä olen tuomari, siinä on Armand Assante. Ja tota noin, niin... Tää on, mikä Joe Spinelli, ei <laughs> kun, mikä, mikä Spinelli tää on tää kirjailija, Michael Spinelli. No nyt mä en tietenkään muista sitä. No anyways, tää, tää kirjailija, niin tää on yksi ehkä rajuimmista tuotannoista tää. Richard T. Hefronin ohjaama ja Larry Cohenin käsikirjoittama. Tämä on kova. Armand Assante on kyllä sikakova. Mike Stone, vai mikä, mikä, Stone tämä nyt oli? Tämä tota, tää Eiku Hammer, Hammer hän se on tietysti. Mickey Spillane oli se kirjailija, joo, ja sitten toi oli toi Mike Hammer on tää, ketä Armand Assante näyttelee sitten, joo. Siinähän niitä, ja sit vielä joku House Of Thousand Dolls. Kiitos Henkka tästä. Tämä oli mielenkiintoinen thrilleri. Tämmönen tosi Mario Bavamainen filmi. Vincent Price näyttelee tätä joku hu tällä. Ei näe nyt välttämättä mun teetä on, mutta anyways, kiinnostava filmi siitä huolimatta. Ja Kinnolor per julkaisu. Siinä on hieno rivi. Kyllä, meikäläinen tykkää. Just Before Dawn. Tää on hauskas slasheri. Eli tässä on tää Juntteja mettässä ne tappaa teinejä. Näitähän on tusinoittain filmejä, mutta tää on ehkä parhaimpia edustajia. Sitten aletaan Code No, me aloitti jo vähän. Eli numero neljä. Family Honor. Muistaakseni oli tosi paska. Neon Maniacs. Tää on, mä oon käynyt siellä englanninkielisessä videossa. Tää on mielenkiintoinen slasher-klassikko. Ja mä oon niin monta kertaa ylpeily lesoillut sillä kotimaisella kasitilla, että nyt mä en jaksa. Uh, The Eerie Midnight Horror Show. Mä oon muistaakseni Henkalta tämän saan. Mä en muista, siis kyllä mä tän on kattelu, mutta mä en muista tästä yhtään mitään. Joku Rocky Horror Picture Show kopio. Lady Stay Dead, eli Otsploitaatio löytyy tässä. Ihan, ihan ok, tosi tämmönen perversi thriller kyllä. Sitten meillä oli näitä, näitä tota, kekästä oli tää Andy Milligan. Oliko se niitä? Eee, mä en muista. No kuitenkin, Näissä on myös näitä koderedissa on vähän, vähän, se huono puoli, että tota, ne, ne monesti aluekoodi lukittuja. Tää on ainakin sitä Andy Milligani. Niin... Vittu, missä se on? Kuka se oli se saatana äijä perkelee? No en minä tiedä. No joo, mutta kuitenkin ei, ei siis mitään tietoa. En, en, tiedä, en muista, onko katsellut. Kyllä mä oon katsellut, kun ne on hyllyssä. Mutta joo, The Devil's Wedding Night. Tämä muista. Oli saatanan palvelta. <lopuksi> to, joo, to, tosi hyvää selitystä. Necromancy, Orson Velles. Eli eks tää oo se sama kuin se noituus? Joo, se, juu, juu, se on se. Noituus on jossain tuolla Orson Ven, Wellesiltä. Vellesiltä. No vittu, mä en taas näe sitä. Perköly. Näitä filmejä, niitä on. No, anyway, noituus löytyy Suomessa. Sitten tässä oli blacksploitaatio, tosi tämmöinen poliittinen blacksploitaatio. Top of the heap. No, odotin paljon enemmän. En, ei ole kauhean erikaan. Seven Blood State Orchids. Ostin muuten tuolta Tampereen ee, kodin kakkoskirppikseltä tämän. No, se on siis sama kuin toi No, seitsemän veristä orkideaa löytyy. Oliko se tossa mulla suora? No, siis siitä löytyy leikattu ja leikkaamaton suomalainen kanssa. Tossa löytyy. No niin, Magna-filmi. Tää oli muistaakseni se leikkaamaton versio. Seitsemän veristä orkideaa kyllä. Yö, josta kaikki paha alkoi. Oi, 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 oi. Kovaa tavaraa, kuulkaas, katsojat. Kovaa perkele tavaraa. Ja sitten, oi, oi, klassikkojen klassikko, Slithis. Eli Slithis atomihirviö hieno tämmönen pahvikansi. No, tää ei ole varmasti kyllä mikä alkuperäinen julistetaide, mutta on se kyllä, se on piru hieno. Ja mä tykkään tosta näistä pahvisista kopista, ja tässä on kyllä tosi, tosi siisti sellainen. Ja oi, oi, vittu, mikä kovis filmi, se heti seuraavaksi. Elikkä Rutzero Deodaton filmi Cut and Run. Kyllä, ja hieno, hieno tämmöinen artwork tässä kyllä, jälleen kerran tässä pahvikannessa. Ja tämä on se Unrated-versio, tai se kova versio, eli kova eurooppalainen tai japanilainen versio, missä on siis tää kaikki splatterikohtaukset on tallessa. Niissä selvästi kuvanlaatu vähän vaihtuu niissä raoissa kohtauksissa, mutta paljon parempi julkaisu kuin se DVD ankorpeilta että siis ne oli videosta, mutta tässä ne on vähän paremmaksi saanut ne. Sitten oli Teenage Tramp ja Cat Merkle and the Silks. Tämä taisin Facebookista ostaa. Vähän tämmöistä Grindhouse-meininkiä on siinä. Ja sitten Brotherhood of Death taisi Henkalta ostaa Black Exploitation-filmi. Ei nyt mikään erikoisin, mutta kyllä, kyllä, tota, kyllä sen katso. The Man with Two Heads. En, siis mä en muista tällaista nähneeni, mutta oon mä pakostikin nähnyt sitä. Näyttää hauskalta, näyttää mielenkiintoiselta. Torture Dungeon. Oliko nähnyt sitä Andy Milligania? Mutta joo, nää on tätä, tätä brittiläistä horroria tosi low budget-meiningillä tehty. Vähän niinku wannabe-horrori, hammer-horroria, mutta niin kuin ei kuitenkaan. <tys> Blood Thirsty Butchers. Olikohan se niin, että tää oli leikattu versio tässä Koderedi, ja sitten siitä tuli joku uudempikin versio. No, voi olla. Voi olla, perkele. Ja sitten meillä oli, joks, tää oli Kinoveltin julkaisu, oli jotenkin eksynyt tänne, tänne hyllyyn. Pistetään se eri Supersäki! Ui, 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 supersäkistä löytyi tämmönen pieni herkkupallelu. Pallero, The Executioner Part 2. Ja bonuksena tässä on DVD, The Frozen Scream. Eli tässä on tämmönen Exterminator-klooni. Kuten huomaatte, tämä on aika paljon matkii tää kansi myös Exterminatoria. No, minkä takia tämä on supersäkissä? No, vittu sen takia, että tämä on piruharvinainen tämä DVD, koska mun mielestä tätä ei ole ikinä julkaistu kaupallisena. Tämä sai ainoastaan vaan silloin, ehkä jostain kilpailusta, mutta siitä joukkorahoituskampanjasta, millä rahoitettiin tätä Vinegar Exploitation TV. Tarkennaisin nyt siihen, pirulainen. No, Exploitation TV, -tä. sillä kerättiin joukkorahoitusta ja meikäläinen osallistui siihen kampanjaan ja siinä oli yksi näistä perkeistä, oli että saa, saa tota, niin ton, eh, The Ex Executioner 2 Blu-ray. Uh, se, se, tota, se, Exploitation TV oli pari vuotta. Se oli vähän niin kuin tämmöisen exploitaatio- ja roskaelokuvan Netflixi. Semmoinen nettisivu, mistä pystyi katsoa, katsoa sitten kaikkea näitä vinegar syndromeja ja Coderedin filmejä. Siellä oli ihan, siis, se oli ihan, ihan kiva idea, mutta se ei oikein ottanut tulta alleensa. Se lopetettiinkin varmaan pari vuotta sitten, että... Siis, niin kuin sanottu, hyvä idea, mutta niin kuin ehkä se tekninen toteutus, se vähän ontu. Se oli välillä se, tosi hidas se saitti, ainakin näin Suomesta käytettynä. Ja sitten siinä oli välillä, siis se tarjonta oli selvästi sitä niin kuin halventa paskaa, mitä ne julkaise, ei julkaise niin blu rayna ollenkaan tai DVDnä. Siis se oli just tätä tämmöistä seksiosastoa kummallisia seksifilmejä ja opetusfilmejä. No, siis tämäkin oli siellä, mutta siis tämä oikeasti se hyvä tarjonta siellä oli aika vähissä. Että jos ne olisi pystynyt sitä tarjontaa boostaa ja voittaa nämä tekniset ongelmat, niin mä veikkaan, että se voisi olla vieläkin toiminnassa, mutta come on, ei sitä niin kuin, siis nämä on Äh, siis ne on kuitenkin tietyn pienen yleisön juttuja, ja mä veikkaan, että semmoset henkilöt, jotka saa kiksejä The Executioner 2, ne haluaa sen fyysisen, niin kuin mä. Ja tässä se on, mä oon tästä tosi iloinen, että mulla on tää, ja tää on tosi harvinainen, ja vaikea saada kyllä tämä, tämä levy, että niin kuin good luck with that, kun haluaa tän, tän, etsiä sitten. No mistä tää kertoo sitten tää The Executioner? No siis se on tosi kömpelö, roskaelokuva, eksterminaattinen klooni, Siinä on tämmöinen Vietnam veteraani, joka sitten ottaa lain omiinsa, omiin kätösiinsä ja sen verran voin ehkä spoilata, että tämä on jossain vaiheessa tulossa Cinemadrome ohjelmistoon tämä Executioner Part 2. En, en osaa kyllä, en paljasta, että missä vaiheessa, mutta anyways, tulossa saattaa hyvinkin olla, koska tämä on kyllä kalkkuna, kalkkuna, kalkkunaa parhaimmillaan, sanottakoon näin siellä, että tota jos tämä jostain löydät, niin älä, älä tota noin, niin, älä, älä jää, jätä ostamatta. Ja jos se sinulla on, on tota noin niin, On hyllyssä, niin käytä aivojasi, älä myy sitä, pidä siitä kiinni kaikin, kaikin siemauksin, koska se on tota noin, niin kova vilimi. Huhhuh, mä pääsin vasta kaksi hyllyä läpi. Siis mulla on tossa kolmas hylly, neljäs hylly, viides hylly, kuudes hylly, seitsemäs hylly, kahdeksas hylly, yhdeksäs hylly, 10. hylly, 11. 12. hylly, niinku, siis en mä tiedä, niin kuin, tä, tästä tulee taas niinku pitkä juttu kyllä, mutta niinku, kuin, hei, come on, niin kuin mä sanoin, kyllä YouTubessa tilaa riittää ja tässä kyllä varmaan elämääkin vielä riittää, että niinku, kuin, katsotaan näitä sitten seuraavalla kerralla sitten tuota noin niin, tai paremmissa merkeissä sitten, tai paremmalla ajalla sitten, mennään sitten eteenpäin katsoo katsoa. Katso en minä tiedä, en mä tiedä mitä mä selitän tässä. Että, että, mutta niin. Palataan, jatketaan tässä. Palataan Blu-ray-hyllyyn sitten myöhemmin tässä ja tuota noin, niin tänään mennään Dromeen sitten, että nähdään siellä sitten lisää, että sielläkin kuvataan sitten. Huh! Okei, okay, tää oli kyllä maailman huonoja loppupuhe, mutta ei se mitään, ei se mitään. Välillä on huonoja ja välillä on hyviä, mutta niin kuin toivottavasti nautittiin ja kiitos sinne katsomaan, että olette vielä tässä. Ja tuota, muistahan painaa tykkäystä ja muista tilata kanava, jos se ei jo ole tilattu, koska se on tärkeää, että se on tilattu, että YouTuben algoritmiikka pystyy sitä niin kuin enemmän suosittelemaan ihmisille. Näin se toimii se homma ja toivottavasti te tuette sen verran, että voitte pistää sen. jos ei se joo. Ja tykkäyksekin on hyviä, niin. Mutta joo, sillä mennään. Palataan myöhemmin ja se on moron nytten moi. Yeah! <totipäätä>